Morjesta! Tänään ollaan täällä Kolin kansallispuistossa ja tarkoituksena olisi lähteä kiertämään toi Heräjärven kierros. Tarkalleen ottaa siitä se pohjoisosa, joka on noin 35 kilsaa vissiin. Ei ole ennen tullut kierrettyä. Tällä kertaa on mukana tämmönen aika kevyt varustus, joten ihan tämmöisenä päiväretkenä mennään. Ja tarkoituksena olisi vähän kuvata siinä matkan varrella, että minkälaista maastoa täällä on ja minkälaisia maisemia ja sitten, että minkälaisena tää on niinku sitten ihan niinku päiväretkenä, että onnistuuko miten hyvin ja miten kauan siinä menee ja miten nuo eväät riittää niin poispäin. Mutta joo, kello on 14 ja lähdetään tästä reissuun. Vaikka näin joensuulaisena Koli sijaitsee aivan lähellä, en ole siellä koskaan aiemmin patikoinut pidempää lenkkiä. Niinpä tuntuu hyvältä idealta tehdä jotain erikoisempaa ja patikoida kerralla koko Heräjärven kierroksen pohjoispää. Aikataulullisesti tähtäsin siihen, että olisin auringonnousun aikaan takaisin Ukko-Kolille. Lähdin matkaan aika takki auki. En ollut suunnitellut reittiä mitenkään sen kummemmin, enkä ottanut edes karttaa mukaan. Tosin nopeasti kävi selväksi, ettei sitä tarvitsekaan, sillä Heräjärven kierros oli todella hyvin merkattu. Alkumatkasta vastaan tuli monia paikkoja, mitkä näyttivät tutuilta, sitten muistenkin mistä. En venannutkaan muistaa, mutta itse asiassa on joskus mennyt tämän reitin silleen, että on lähtenyt tuosta parkkipaikalta, sitten mennyt Kolin huipulle tästä ja sitten tullut niinku tuolta reittiä takaisinpäin. Se on kyllä oikein hyvä reitti, ehkä semmonen 10 kilsaa, mutta voin kyllä suositella. Jos 10 kilsaa tuntuu semmoiselta sopivalta lenkiltä itselle, niin toi on kyllä semmoinen vahva suositus sille. Ja niinku vielä kruununa sille, niin tuosta kun jatkaa tota tietä vähän pidemmälle, niin siellä on semmonen oikein nätti lampi kautta järvi, en muista mikä. Mutta kumminkin semmonen uintimesta, niin siellä voi sitten ottaa loppupulikoinnit siellä. Pitää vaikka linkata tuohon johonkin, niin kuin jotenkin näyttää tässä videolla, että mikä tämä parkkipaikka on, niin jos kiinnostaa, niin ehdottomasti semmonenkin lenkki sitten onnistuu. Mutta itsellä nyt ei aikaa pulikoida tässä vaiheessa. Vielä ollaan aika alkutaipaleella, niin ryläykselle taisi olla 4,5 kilsaa, kun siitä nyt oli ton kyltin mukaan, niin jatketaan tästä matkaa. Aikataulua en paljon miettinyt, vaan pysähtelin alkumatkasta paljon ihmettelemään luontoa ja harhailemaan reitiltä, kun näin jotain mielenkiintoista. Kesäkuun alku oli ajankohtana loistava patikointiin, sillä itikoita ei ollut vielä ollenkaan ja lämpötila oli juuri sopiva. No niin, pikku spurtin jälkeen tällä ryläyksellä. Vieläkin vähän aikataulusta jäljessä, mutta eipä sitä nyt silleen tarvitse stressata. Ei täällä mene missään vaiheessa niin pimeäksi, ettei näkisi minne astuu, niin ei silleen mitään huolta. Mutta onhan tässä vielä aika paljon matkaa, alkaa miettiä. Nyt on varmaan 10 kilossa mennyt. Ehkä pikkasen päädyttää, no suunnilleen varmaan 10. Vielä olisi 25 jäljellä. No, ihan varmaan paljon kello on. Ehkä se tuu
17 tai jotain sellaista. Ja kyllä maisematkin täällä. Hieno paikka. Ja tulee ennen käyttöön. Tässä vaiheessa matkaa reitti muuttui selkeästi vaikeammaksi. Tai no, en sanoisi reittiä varsinaisesti vaikeaksi, mutta kivet, juurakot ja mäkinen maasto tekevät siitä hidaskulkuisen. Kivet ja juurakot ovat pääosin aika matalia, joten nilkkahaa veretä ei minun mielestä tarvitse juuri pelätä. Nämäkin jännät tämmöiset tukkisysteemit tonne alle laitettu. Joku on saanut sykkiä ihan kunnolla noita puita tohon. Mutta hyvä, että on tehty. On nyt aika märkä toi alusta tossa, mutta sinänsä tää reitti on ollut tähän asti tosi kuiva, että aina kun on ollut tämmöisiä märkiä kohtia, niin siinä on mennyt just yli näitä pitkospuita tai tämän tyylisiä. Jaa, sitten olikin ryläys vasta tästä varsinaisesti. Eli tässä nyt olisi 2 vaihtoehtoa eteenpäin, joko tommoista reittiä tai sitten tommoista reittiä. Tuolla lukee maisemareittikin, niin taidetaan ottaa kumminkin se. Tämä osoittautui hyväksi valinnaksi. Maisemareitillä maasto muuttui selkeästi avoimemmaksi ja löysin upean paikan evästää isommin. Kiviputous oli myös upea paikka ja näköaloiltaan se veti vertoja ukkokolille. Oi että. Kattokaa näitä maisemia. Huhhuh. Just toivon tältä reissulta semmoista niinku jotain uutta kolista, kun aina on nähnyt ne samat kuvat ja samat mestut ja niin poispäin. Niin tää on niinku just sitä, mitä täältä tultiin hakemaan. Kyllä upea paikka. Maisemareitiltä oli matkaa reitin puoliväliin Kiviniemeen vajaa 10 kilometriä. Kiristin tällä osuudella vauhtia, mutta jäin kyllä ihastelemaan maisemia, kun polku muuttui umpimetsästä avoimemmaksi. Matka taittui noin 6 kilometrin tuntivauhtia, siinä samalla kun aurinko pikkuhiljaa laski. Oi vitsi, tää on kyllä hieno tää semmonen vedettävä lautta. En oo ikinä ennen ollut. Tää on tosiaan tällä Kiviniemellä. Tuli vähän suunnitelmien muutos. Ajattelin, että ei nyt silleen kannata sykkiä tonne niinku hirmulla vauhdilla tonne kolille, kun ei kumminkaan kerkeä niinku auringonlaskua sinne näkemään. Niin jäin sitten tuohon Kiviniemelle. Siinä oli hieno paikka auringonlasku ihasteluun ja sai sitten pitää vähän pidemmän tauon, syötyy kunnolla, juotuu kunnolla, täytettiin vesivarannot. Niin, nyt on taas hyvä jatkaa, että jos olisi enempi aikaa, niin jäisin kyllä tuohon yöksi, mutta nyt ei ole hirveästi. Pitää olla taas iltapäivällä töissä ja
Ja ei ole muutenkaan mitään unikamppeet mukana tässä, niin jatketaan nyt matkaa. Ei varmaan tämän pimeämmäksi mene, niin ei tässä mikään huono tilanne ole. Ja aika sopiva varustus silleen, että ei ole kylmä eikä kuuma mennä nyt tälleen yöaikaakaan. Mutta katsotaan miten tätä operoidaan. Päästäänkö tonne perille asti. Reitti Kiviniemestä aina Lakkalaan saakka oli yhtä väriloistoa auringonlaskun maalaamaan järven rantaa pitkin. Tämä muutama kilometri oli kyllä kokemuksena mieleenpainuva, mutta sen jälkeen reitti meni metsään ja tuli kyllä oikeasti pimeä. Tiedättekö, kotona lähtiessä mietin, että pitäisiköhän ottaa se otsalamppu mukaan, että sitä saattaa kyllä tarvita täällä, että pitäisiköhän se ottaa mukaan. Mutta sitten paino vähän sen ja vei silleen tilaa, reppu oli aika täynnä, niin sitten se meni niinku kahden vaiheelle, että otanko se otsalampun mukaan vai otanko yhden pärinän juoman mukaan. No, elämä on valintoja. Tässä vaiheessa patikoitavaa oli vielä vajaa 15 kilometrin verran. Tietyllä tapaa mielenpainuva oli tämäkin osuus, mutta ei kyllä enää kovin positiivisessa mielessä. Yritin pitää ajatukset positiivisina ja toiveikkaina, ajatellen, että varmasti tuon mäen päältä aukeaa upea yöllinen maisema. Tällä olisin saanut itselleni perusteltua yöllisen tarpomisen järkevyyden. Sitä ei kuitenkaan tapahtunut. Ja toiveet upeista maisemista vaihtui haaveisiin kotona odottavasta sängystä viimeistään jyrkän mäkrän nousun alkutaipaleella. Lopulta siellä jossain aamuyön tunteina